kommer Broder Nilsson Jan Olsen. United by music, fly baby fly, reaching the stars above, touching the sky. If we just fly, united by music, reaching the stars above. Kiitos selostajakollegani Eeva Juhantinen ja Aslan sekä taustotoimittajamme Anni Saastamoinen. Ja onnittelut Kai sekä Saara Vastu finaalissa lauantaina. Me sitten saunataan. Ja kiitos Erika Wigman. Mä olin viikonloppuna Baselissa seuraamassa harjoituksia ja voin luvata, että torstain semifinaalis omistaa Suomi. Torstaina odotellessa muista Ylen palvelun Viisutietä. Tuu mukaan veikkailemaan ottaa samaa mieltä Veikkauksen kanssa jalkapallomedioista. Eli siellä on pikkusi. Mutta hei, mennään torstaina kello 22 ja sillä muista rakastaa itseäsi. Hyvää Hvor mange dage kan jeg holde, hvis ikke jeg fanger Det er godt nok at kunne mærke, at min krop den siger fra. Sändningen fra Eurovision Song Contest sponsras av Farsan var erfaren. Han hade varit i strid många gånger. Så då skapar man något som då kallades för grupp.